En sittenkään. Täällä kälättää yksi papupata. Ja sitten aloitetaan konekiväärillä. Noniin. Tää on tällainen vitun hyvä peli. Oho, se on niinku kirosin. Katon mitä tää hyppää. Kato sinäkin siinä papupata siinä vieressä. En oo mitään papupata. Hui saakeli. Hei, haluuko papupata nähdä miten mä räjäytän nihteni? No itse asiassa sopii mulle. Kato. Haha. Niinpä. Mä oikeesti kuulin. Voi sua vauvaa. Voi saakeli sua. Nyt hiljaa. Nyt hiljaa. Minäkin olen vähän hiljaa, kun mä mietiskelen. No niin, eli tässä pitäisi nyt löytää vihollisia vissiinkin. Sä sitten vihollinen. Voi pup. Tässä kävi nyt näin. No niin. Turtoo. Eli mitä tässä nyt tehkis? Mennään tänne nyt. Ja kai me sitten aloitetaan. Mennään näitten puolelle ja aloitetaan. Mitenkäs? Aijaa. Onks toi vihollinen? En tiedä, mutta mä ammuin se. Ha. Sä oot mun puolella, hei. En aiokaan kertoa. Hyvin piersin. Niinpä. Ai, näinkö se tapahtuu? Minä olen tässä tämmönen sotilas, mikä pyöriskelee ja pelleilee. Anteeksi, mutta en voi kertoa nimeäni. Olen yhden henkilön vieressä, joka tekee tätä tyhmää videota. Hiljaa. Siis Jouko. Okei. Okei. Hetkinen. Meillähän on... Mehän olemme... Ai. Ouch. Kuolin. Niin. Mehän olemme ehkä voitolla. Hei, mehän olemme hyvin voitolla. Hei, miksi minä ammuin puolilastani? Ai! Mitä tapahtuu? Toi tappoi just vihollisen. Mitä siitä? Mä haluan silti pelata. Ei kun me voitettiin. Hei, nää joukkueet vähän sekoilee. Okei, ihan sama. Mä menen Marinessin puolelle. Ja meidän puolellamme on 0 pelaajaa. Selvä. Ei se kyllä siltä kuulosta. Ei se ollutkaan niitten määrä. Tiedän vaan, että toi on... Ei se olekaan meidän puolella. Mitä? Okei, mä tapaan sut. Älä juokse karkuun, kun mä aion vielä tappaa sut. Ai jaa, toi on siis vihollinen. Oi, mä heitin granaatin. Sori. Hei, missä se vihollinen ampuu? Aika huono. Ai, puuk. Onks mulla puukko? Ehkä en oo varma. Ei oo. Kyllä tää nyt hyppii. No niin. Granaatti. Pistoli. Konekivääri.
Hei! Äijä, hei! Seuraavalle päivänä sitten sota menee. Niin, nyt alkaa tai jatkuu. Sanotaan vähän miten sota menee. Mä vaan supiskelin täällä. Täältähän on kiva ampua sitten. Paitsi jos joku muukin tulee tänne. Sitten ei oo enää kivaa. Me saatiin seuraa. Tai melkein. Nyt saatiinkin. Nyt se vitsi näki meidät. Kuoli. Siinä on toinenkin. Ammuin sitä naamalle, niin kuoli. Jee, hyvä minä. Oi, sampura. Ui, headshot. Ammuttiin sitä päähän. Tilanne on tasan. No ainakin vielä. Ja me voidaan voittaa, jos näin jatkuu. Voitto voi vielä tulla, jos näin jatkuu. Mutta kun nyt mä oon jumissa, eikä pääse alas täältä. Pitää kiertää. Tuolla on vihollinen. Ai. Okei. Hei, nythän me ollaan hienosti voitolla. Toivottavasti muuten. Healti tuleekin takaisin. Hiljalleen. Ei. Joku tuli tänne ja tappoi meidät epäreilua. Ja kylläpä tuo jätkä nyt hyppii. Oho, mä räjäytin itteni. Ja tällä kertaa... Oho, mitäs perijuttuja tossa? Jalat ja kädet näköjään. Räjäyttää itsensä. Nähtävästi. Puup. Sun pääs meni kierroon. No niin menikin. Joo, tässä se on Mr. Bean. Niin just tässä vaiheessa. Taas! Et ehtinyt ampumaan. Niin. Mulla on joku hemskati haulikko. En muuten vaiha pois. Taas sama paikka, mihin synnyttiin. Niin justiin. Ja nyt jouttiin tänne. Kuoli. Tällä muuten ei tullut muuten headshottia tällä kertaa. Niin, koska noi tyypit ei susta tykkää. Niin, mutta sehän on, tiedätkö mikä on headshot? No. Että ampuu suoraan päähän. Ai jaa. Tai silleen, niinku, eikö se oo mun mielestä ohtaan. Että ammuttais niinku aivot. Niin justiin. Ehkä. Niin justiin, mutta minä olen täällä puhua papupata, joka... On Sanna! Ei, et sä saanut paljastaa mun nimeä. Hiljaa. Selvä. Tai paljastaa sukunimenkin. Please, et paljasta. Hyvä on, jos oot hiljaa. Hyvä. Tai no vähän hiljempaa vaan. Selvä. Oi vitsi. No kyllä, pika tonne. Kuolemansatkuja. Eikö niin? Niin justiin, todella. Onks toi mun puolilainen? On se. Hui vitsi. Japanilainen. Missä? Voitimme! Mm. Ai vin. Ja keskisormea näytämme teille katsojille. Noniin.
Näettekö tämän mun keskisormen tässä näin? No ette näe. No niin, Marine suostaa taas. Mene. No niin. Parvekkeelle. Ei, katsotaan sittenkin tästä. Oho! Hei, noita muuten kannattaa käyttää siihen, jos vihollinen tulee se lähelle. Häiriö. Ei pitäisi haitata teitä. Hirveästi ainakaan. Nyt lieskoja näkyy. Häviöllä ollaan tosi pahasti. Tällä kertaa taitaakin tulla häviö. Ai näinkö oikein juostaa? Mä tiedän. Noniin, tapettiin yksi. Ei, siellä on toinen. Tapettiin toinen. Tapettiin 2 ihmistä. Eikö mennyt Sanna hyvin? Oho, siis, no eikö tyyppi mennyt hyvin? Meni. Mut oikeesti... Onks toi granaatti? Ei. Se on savu joku. Niin. Voiko tästä ampua mukaan? Voi, tästä voi läpi ampua. Onko siellä vihollisia mukaan? En täällä ollut ketään. Ja jos tiedätte, että... Mut tossa on... Niin mitä? Jatka vaan. Ja jos tiedätte katsoa, että yksi tyyppi, joka pelaa tätä peliä, niin se on paljastanut mun nimen. Joten en kerro itse omaa nimeäni, olen Puukauppa-Pata nyt. Joten en voi paljastaa omaa nimeäni. Ole hyvä tyyppi. Siis Mika, jatka. Minä olen sitten... No, tässä pitäisi nyt keksiä YouTube-nimet. Mika Tuomala 68 ja Sanna Vartio